No tervepä taas. Sehän olisi pienen testin aika ja paketin muodostahan voi jo päätellä mikä on testissä. Elikkäs oma kolmari, kylmä savu ja K-Supermarket Toppila. Tuossa näkyy nuo ainesosat sitten ja hintahan tällä oli 4,89. Mutta minäpäs otan kahvia, niin maistellaan mille maistuu kylmä savun kolmari. Siinäpä sitä nyt on, kahvia ja kylmä savu kolmaria. Katsotaanpas, avataan tuosta kantta, niin nähdään. Joo. Tuossa menee tuo lohen raja, että täällä on tämä pää on ihan ilman oikeastaan mitään. Vähän tuo salaattiviipale, tai salaatti tuossa on. On, että, ja tuohon oli jotakin, oliko pepperjack juustoa vai mitä tuolla. Aika kuivan näköinen minusta. Toki tuolla on tuolla toisella puolella enempi levitettä, mitä tuossa nyt sitten onkaan, mutta maistellaanpa leipää. Pikkusen kuivakan tuntunen on kyllä. Mutta tuo lohi maistuu kyllä hyvälle. Ajattelin, että varmaan on täältä loppupäästä että siellä ei niinkään ole lohta, mutta en nyt olisi uskonut, että se nyt nui on niinku tyhjä ihan kokonaan. Mutta otetaanpa justiin tuo päädy, mikä oli käytännössä ihan tyhjä. No, kuivahan se on. Niin kuin arvata sopii ja eipä tuossa paljon makua oo. Niinhän se kyllä on niissä halvemmissakin kolmioleivissä sama homma, että kyllä ne tuolta takakulmasta on aika vähän täytteisiä, tai olipa minkä firman vaan tekemiä kolmioleipiä, niin sehän tehdään tuo etureuna sen näköiseksi, että se näyttäisi oikein hyvälle ja näin, mutta sitten se tuolta sisältä on tyhjempi, mikä on aika harmi. Tämäkin kuitenkin melkein vitosen leipäni. Mutta hyvä on tuo kylmä savulohi, hyvä suola. Ja tuosta etureunasta ja keskeltä, niin ei ole niin kuivakka, mitä noista kulumista on. Mutta parempi se oli minun mielestä se savulohikolomari, minkä joku aika sitten testailin. Sekin oli Toppilan K-Supermarketista ja nämähän on tosiaan siellä tehtyjä. Siellä tehtyjä leipiä, että on tuo köökissä tehty logo tuossa paketin kyljessä. Toiselta puolelta löytyy tuommoinen logo. No joo, en mä kyllä nyt tätä kylmä savu kolmaria ainakaan niin en ehkä osta toista kertaa. Toki sehän on aina, no niin kuinka samanlaisia nämä kaikki leivät sitten on, että jos ajatellaan, että sattuu olla eri tekijän tekemä, niin onko siinä pikkusen enemmän sitten. Toki kyllähän heillä varmaan tarkat ohjeet on, että minkä verran laitetaan. Vilkastapa tätä toista. No, siellä on tuo verran. Täällä on kurkkuakin. Tuossa ei kyllä ollut kurkkua tuossa
minun mielestä tuossa toisessa puolikkaassa, minkä söi ensin. Joo, tuo juusto ei kyllä mun mielestä maistu ollenkaan, ja mä en kyllä ymmärrä sitä, että oikeastaan ymmärrä sitä, että miksi lohileipää pitäisi laittaa edes juusto. Joo, mutta joo. Mitäs tälle antaisi arvosanaksi? Melkein vitosen leipä. Lohi oli hyvän makusta, mutta kaikesta näistä jutuista johtuen minä annan tälle arvosanaksi. Pistetään 2.25/5. Reilummin täytettä, niin olisi arvosanakin parempi. Toki hinta varmaan sitten nousisi. Mutta joo, minä jatkan syömistä, tai syön tuon toisen puolikkaan tuosta naamaria, ja juon kahvia ja näin, niin palataanpas asiaan, kun aihetta ilmenee. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro!